Mitä me tehdään? Avata paketti. Avata paketti. Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä on taas viikko vierähtänyt ihan hullun nopea. Hullun nopea perjantai. Mulla starttaisi tänään ensimmäinen viikko lasten kanssa yksin. Ajattelin, ettei tää nyt kauhean outoa ole, mutta se on nyt nähdä miltä tulee maistumaan. Tosiaan Fotonordicilta tilailin tämmösen oikein kuvausvalon, niin saa vähän parempaa valoa näihin mun videoihin. Löytyy tästä vierestä, ei näy kuvassa nyt. Mä voin kohta kuvata, minkälainen se on. Ja muutenkin sais vähän enempi vielä laatua tähän tekemiseen. Eka reeniviikko alkaa paketissa. Nyt on 2 salia ja sitten yksi lenkki plakkarissa huomenna tai ylihuomenna vielä. Toinen lenkki lasten kanssa ja sitten on tää reeniviikko taputeltu. Ensi viikolla kans reenit aikataulutettu ja kalenteriin. Pitää käydä silloin kun lapset on päiväkodissa, niin nopea touhuumassa. Mun mielestä iPhonelle löytää vielä joku hyvä sovellus, millä seurataan ja mihin rakkailla reenejä saa nyt reenipainoja ja muita merkkailua, niin saa tätä pidettyä progressiota yllä liikkeissä, missä se on tarpeen. Mä pidän tässä nyt tämmösen pienen studiosessarin minä itse mallina ja katsotaan, jos mä tähän videon päälle muutaman foton pistäisin. Ja ajattelin kokeilla kans ehkä tuotekuvausta tässä illalla vielä. Ei, mä olen touhuille. Siinä on valo. Tossa mä kuvaan. Pistetään täältä. No. Ja. No. Ja sitten katsotaan, miten onnistuu. Mihin me mennään? Rugbya katsomaan. Toinen. Kamera ja toinen kamera. Nätti, kun on tullut lunta. Aurinko paistaa. Lunta tullut. Kiva, että talvi tuli takaisin. Vaikka tehdään hauskaa toi kuvausvalolla kuvaaminen tai sen apuna käyttäminen tässä kuvauksessa, niin saa valotusta paremmaksi. Sain tossa mennä viikonloppuna makrolinssin kanssa tolle Canonille lainaan, niin pääsee tyyppäämään vähän sitten sitäkin. Tähän vaatii hyvää valoa ja sitten jalustaa, niin saa huomattavasti enemmän irti siitä. Pääsin taas pikkuhiljaa reenipariin taas. En muista puhuinko, mutta nyt on toinen viikko meneillään. Ihan semmoista, että 2 salia ja 2 avokävelylenkkiä. Salireeneistä semmonen, että siellä molemmat on koko kropan treenejä, alakroppavoimapainotteista, vähän podausta päälle. Tekassa reenissä on etukyykky suori olemasta vetoa, sitten on neuvonvetokulmasauto, vähän käsäripenkkiä, pohkeita ja vatsoja. Ja toinen reeni on sitten maastaveto, takakyykky, ylä-alatalla ja pystäri, pohkeita ja vatsoja. Ja sitten ne muutamat saavokävelylenkit. Tämmöistä 45 minuutista 50 minuuttiin, niin saa vähän sitä peruskuntoa kanssa sieltä kasvateltua sitten ennen kuin lähdetään taas juoksemaan. Koulu rullaa kivasti, suuntautumisopinnot on jännittäviä, pääsee pureutumaan markkinointiin ja kaikkiin markkinoinnin osa-alueisiin. Muutama keissihomma pitää
muutama eri firmaan perustuen niiden markkinointihommeloihin, miten tehdään ja miten, mistä kerätään dataa ja mitä sen pohjalta tehdään ja näin, niin pääsee siihenkin syventämään ja sitten pääsee noihin oman firman juttuihin soveltamaan sitä samaa kanssa. Tänään oli hopsikeskustelu, käytiin mun tulevia opintoja läpi ja se ehkä vähän tiivistyi siitä, mitä ajattelin, että näillä näkymin nyt 2-3 tammikuussa aloitin, niin 2-4 keväällä olisi aika lailla hommat paketissa, että menee ehkä sinne 2-4 syksyllä sitten niin kuin opparin palautus ja valmistuminen, mutta mahdollisesti vuoden päästä kesällä olisi jo muissa hommissa kuin hierohommissa. Jännittävää. Ei, kiitos kun jaksat katsoa videon. Täältä löytyy tilausnappi. Muistat painaa sitä kellonissa ilmoitukset, kun mä näitä videoita julkaisen. Ja kommentoi alas, jos heräsi kysymyksiä. Ei muuta kuin ensi video. Se on varjassa.